pelin luonne on muuttunut niin paljon. Niin, se on niin kiivasvauhtista tässä. Joo. Siinä ei niinku... HPK avaa keskialueelle, mutta siellä sitten Jokerin puolustus hyvin vastassa ja pelaa kiekon vaan tonne HPK:n alueelle. Ja... Aha, Tomek Valtonen haastaa Toni Mäkiaho. No niin, pitkästä aikaa. Nyt saa Valtonen kyllä semmoista kyytiä, että äiti ei poikaansa tunne ihan heti. Ei kannata ihan kaikkien kanssa lähteä, vaikka on kovankin miehen maineessa. Sanoisin näin ihan Valtoselle.